Tervepä te YouTuben katselijat. Joo, tänään ehkä tulee Minecraftiin. Vähän esittelee, että mitä me on kerännyt tehdä tossa. Äskeinen video feilas, kuva tuli ääntä ei. Nyt testaan sit että jos nyt vaikka toimis. Me tos muutama tunnin päästä testailen vähän tässä nyt tutkailen, että mistä voisi ehkä johtua, että ei tullut tuolla yhdellä ohjelmalla, ei tullut ääntä, mutta hätäpä ei ole tämän näköinen. Mihinkäs meillä on kiire tässä valmiissa maailmassa? Voi. Mutta, joo, tänään palataan Minecraftin asioihin. Ja kaikki karvakuonot. Joo, mutta. Eipä muuta kuin nähdään myöhemmin Minecraftissa. Tai Minecraftin parissa. Juu, alright. No niin. Tersestä. Terska.